Niin, näytetään sitten täällä kännykään omalla kameralla, kun loppu videokamerassa toi akku kesken ja siellä olisi ollut sitä kuvattavaa, niin ihan tossa noin, missä on tommonen kauhea isokokoinen paju, niin siihen ulottuu se epämääräinen rantaviiva-alue. Ja epämääräinen rantaviiva, sehän tarkoittaa sitä, että riippuen vuoren ajassa, niin tulvaveto on kyseisellä alueella aina niin kuin korkealla. Siis siinä epämäärän rantaviiva-alueella, mutta tätä ei tietenkään merkata suunnistuskarttoihin, vaan noihin peruskarttoihin. En nyt muista virallista nimikettä sanon, että peruskartat. Mut suunnistuskarttoihin näitä ei merkata, näitä epämääräisiä rantaviivoja omalla merkillä. Mut tossa nyt tuolla suunnalla, noitten pajujen suunnalla, niin on sitä epämääräistä rantaviivaa. Ja nyt tässä vähän katselin tätä ranta-aluetta tarkemmin. Tässä. No. Kunhan ei puhuta tätä kännykkää tuohon veteen. Tarvii, jos itse tulee silti ihan hyvää videoa tästä niin kuin taltioitua. Et sen suhteen se on ihan niin kuin hyvä juttu. Jatketaan matkaa niin kuin vähän tonne suuntaan. Tässä se on noussut tähän asti se tulvavesi. Tosta lähti hauki. Herra Hauki Hokkanen. Se on sukunimi olemassa kuin Hokkanen. No niin. Täytyis kohta mennä se omaa venettä kattoo. Tuollahan pystyis tuossa vessan selällä, niin siinähän pystyis ihan soutamaankin. Mutta täytyy katsoa semmonen päivä, jolloin ei ole tuulista säätä.